No, no, mikäs nyt pukilla on tullut kivelle istumaan? No niin, pukilla on noita murheita, kun tämä poro, se kerta kaikkiaan väsyy. Mutta ei se ihmo, että porokin väsyy, kun aikoinaan rättäkittiä vietiin ruumisarkulla kotona, niin Jypäjältä Loimaan oli 7 härkää ja ne sammusi ja samaan mäkkiin. Ja niin, hyyty Petteri punapuoli. Tähän samaan mäkeen. Se on niin suuri. Ja Petteri on pitkän matkaa loikotellut tuolta jo Korvatunturilta saakka. Soitetaan pukille apua. Hinauspalvelu Pertti Mersku hoitaa tällaiset hammat vuoden jokaisena päivänä. Ja on jopa varaporokin merkillä. No niin, sitten Ypäjän mies vaan soittelee sinne Pertille. Myrskyn numero täällä. Pukki tarvii apua täällä Paunojan tiellä. Selvä. Joo. Ei kestä kuin muutama minuutti, Pertti on paikalla. No sepä hyvä, että on näinkin nopea palvelu. Minä tässä jo katselinkin tuota muuntajaa. Tämä mestari on käynyt ainoastaan ammattikoulun maalauspuolen ja kokeilemalla kaiken näköisiä. Siitä on tullut maailman huippu kynäruiskumaalari. Hei hei joulupukki ja hyvät joulut pukille! Tuliko pukille poromurheita? Ei huolta pukki, meillä on apu kaikkeen. Olen tehnyt pukille varaporonkin tämmösiä tilanteita varten. Nyt lähdemme yhdessä jakamaan jahjoja etelän lapsille. Tässä pukki nämä lahjat, jotka mennään jakamaan. Kiitos! Helsinkiin on tosi pitkä matka. Jaamme siellä moneen paikkaan lahjoja, jopa Aaropojalle. Jee! Me jakamaan etelän lapsille lahjoja. Hyvää joulua! Hyvää joulua!